Onko koiralla se keskittymishäiriö? On ADHD. Istu! Istu! Ja sitten pois. Valmistautu. Mene missä on? Bango! Se on vähän tommonen nyt. Hei, mennään katsotaan. Hei, tänne. Onko koirallasi vastentahtoisuusongelma? On, tänne näin. Kohta pääset metsään. Tänne. Titridi. Just sinne. Sano, kova sana. Sano, kova sana. Se on jo alhaalla, niin sä käsket alas. Sä oot niin epäjohdonmukainen. Et anna sille, jos se komentaa. Pitää pikkusen kouluttaa sitä ennen kuin se... Joo, jatka vaan. Linssilude. Se kuinka paljon se isompi luku on prosentteina suurempi kuin pienempi. Joo. Isommasta vähennetään pienempiä. Mitäs sitten? Kerrotaan sadalla. Sä? Kerrota. Ei, pitäis sä vielä tehdä. Fiksua. Muistatko sä? Eikö se jaeta ja kerro? Joo. Kummalla se sitten jaettiin? Isommalla voi pienemmällä.